Varaavat tiileritulisijat muurataan valmiiksi sahatuista tiilistä. Tiilet on numeroitu kerroksittain, näin ne ovat asennusvalmiita. Valmiiksi sahatut tiilet nopeuttavat muuraustyötä jopa 30-40% ja asiakas saa juuri haluamansa mallin ja värin. Lisäksi valmiilla osilla saavutetaan testattu ja toimiva rakenne, joka palaa erittäin korkealla, jopa 90% hyötysuhteella. Jokaisen paketin mukana tulee kerroksittain etenevä pystytysohje ja käyttöohje. Tulisijan runko muurataan tiilerin erityisesti tähän tarkoitukseen kehittämillä massatulitiilillä. Massatulitiilien ominaisuudet sopivat takan runkoon, jossa laastina käytetään saviuunilaastia muurauksessa. Tulisijan muuraus aloitetaan rungon muurauksella ja samalla tehdään hormiliitos, kun kyseessä on alaliittymämalli. Päälliliittymämallissa taas piippuna käytetään takan päältä lähtevää metallipiippua. Halutessaan asiakas voi tilata tulisijan kuoren kiertämään takan ympäri, jos takka tulee keskelle huonetta. Huolellinen työ näkyy esimerkiksi saumojen viimeistelynä harjaamalla. Seuraavaksi muurataan tulipesä, jossa käytetään kovia lämpötiloja kestäviä tulitiiliä. Tulipesästä saadaan siistin näköinen pesemällä ylimääräinen laasti pois tulitiilistä. Tiileritulisijoissa ylitykset ja arinapohjat on valmiiksi tehtaalla valettu. Näin pystytys on nopeaa ja osat vahvoja ja oikean kokoisia. Tulitiilet omaavat korkean pirstoluvun ja kestävät vuodesta toiseen lämmittämisen aiheuttamia lämpötilan muutoksia. Eristeen avulla lämpö siirtyy tulisijan kuoreen tasaisesti ja pintalämpötila ei nouse liian korkeaksi. Tiileritulisija sopii pitkän lämmönluovutusominaisuutensa ja matalan pintalämpötilan vuoksi erityisen hyvin matala- ja passiivienergia rakentamiseen. Matala pintalämpötila on myös turvallisuustekijä esimerkiksi lapsiperheissä. Takan päälle asetetaan valukansi ja sen päälle 50 mm eriste varmistamaan, että lämpö varautuu ilman ongelmia oikeisiin kohtiin tulisijan runkoon. Lopuksi vielä tasakerros ja tulisijan runko alkaa olla valmis. Tulisijan runko ja kuori erotetaan toisistaan käyttäen ohutta eristettä. Tulisija nousee ripeästi. Tiileritulisijat on tarkoitettu muurattavaksi palomuuria vasten. Väliin tulee 10 mm paloeristevilla. Takkaluukun aukossa on hyvä käyttää puita ohjureina ja kannattimina, kunnes laasti on kuivunut. On tärkeää, että tulipesän luukun aukko on oikean kokoinen. Ammattilaiselta muurauslaastin annostelu sujuu ja työ etenee joutuisasti. Varaavassa tiilitulisijassa on kolmikerrosrakenne. Tulipesä tulitiilistä, runko hyvin lämpöä varaavaa massatulitiiltä ja kuori pinnoitettavaa tai puhtaaksi muurattavaa tiiltä riippuen asiakkaan valinnasta. Tämän tulisijan kuoritiilenä on pinnoitettava tiili, johon funkkispinnoitteet tarttuvat erinomaisesti. Kun runko on kuivunut, levitetään tiilien päälle tasoite. Näin luodaan sileä pinta ja hyvä tartunta pinnoituslaastille. Pinnoitteen kestävyyden varmistamiseksi tasoitteen väliin laitetaan vielä vahvikekangas. Sen jälkeen on viimeistelyn vuoro. Osa ammattilaisista käyttää apuvälineenä suppiloruiskua, jolla pinnoite ruiskutetaan tulisijan pintaan. Yleisemmin käytetty menetelmä on kuitenkin pinnoitteen hiertäminen tulisijan pintaan. Tiileri-funkkismalleihin on tarjolla 12 erilaista pinnoitusväriä. Vaihtoehtoja löytyy valkoisista sävyistä, keltaisen ja harmaiden sävyjen kautta aina mustaan asti. Mikä parasta, tulisijan voi vielä myöhemmin pinnoittaa uudelleen laatoittamalla tai rappaamalla.